Serverit kaatuu, koodi on solmussa, mut mä olen tässä digitaalisessa kaauksessa. Tää on mun sirkus ja nää on mun apinat. Mun omat apinat, mun omat apinat. Tää on mun sirkus ja nää on mun apinat. Ne on mun apinat, ne on mun apinat. Hei, minä olen Mai Saalberi, ehdokas numero 142, eteläinen vaalipiiri, Tekin vaalit ja vihreitten listalta. Työelämä ei ole koskaan ollut näin kovassa myllerryksessä ja yksi myllertäviä tekijöitä on AI. Pahimmat ennustukset maalailevat, että meistä kaikista tulee työttömiä ja AI vie meidän työt. No, minä en ehkä ihan jaa tätä mielipidettä ja minusta niin kuin AI on hyvä renki, mutta erittäin huono isäntä. Ja demonstroidakseni tätä, niin loin itselleni 2 erilaiset vaalisivut käyttäen 2 erilaista julkisesti saatavissa olevaa generatiivista AIta. Tämä aloitussivu, mistä voi valita ilman kumman tuloksen, on sitten generoinut puolestaan kiinalainen suurikielimalli DeepSeek. Minusta on niin kuin äärimmäisen tärkeää, että Suomessa ei oteta käyttöön AIta vaan sen takia, että oltaisiin teknologian kärjessä, vaan kun jotakin otetaan käyttöön, niin pitäisi ymmärtää, että mikä se on, mitä otetaan käyttöön, mihin se soveltuu, mitä sen käyttäminen edellyttää. Ja minä väitän, että se edellyttää suomalaista kotimaista osaamista, jota edustavat tekkiläiset. Mutta vilkaistaan nyt nopeasti, että miltä sitten näyttäisi AI-generoimat verkkosivut. Eli jos katsotaan Claude Haikua, niin äkkiseltään tämä näyttää erittäin ammattimaiselta ja erittäin toimivalta verkkosivustolta, mutta siinä heti nähdään muutamia sellaisia asioita, minkä takia ei koskaan pitäisi niin kuin antaa AI:n suoraan julkaista mitään verkkoon ilman, että ihminen niin kuin asioita tarkistaa, ja varsinkaan AI:ta ei pitäisi käyttää oman poliittisen kampanjan tekstin tuottamiseen. Eli Claude on ensimmäiseksi heti tähän tiivistänyt minun vaalikoneesittelyni muotoon, josta minä en henkilökohtaisesti erityisesti tykkää. Sellaisia asioita, mistä varmasti voisi arvella, että hei, että tämä ei ehkä ihan ole niin kuin ihmisen kirjoittamaa tekstiä, on sanavalinnat eli kukoistavat. Sitten AI on päättänyt, että erityisen tärkeitä niin kuin asioita koko sivustolla on vaalikonevastaukset ja sitten mahdollisuus äänestää. Tämä jälkimmäinen on ihan looginen. Eikä nuo vaalikonevastauksetkaan nyt silleen huono linkki olisi, jos se nyt oikeasti osoittaisi vaalikonevastauksiin, mutta kun ei osoita. Ja koska se on Claudin mielestä erittäin tärkeä asia, niin sitten hän haluaa tarjota sitten mahdollisuuden näiden vaalikonevastausten katsomiseen, mutta sitten ei toteuta. Myöskin niin kuin Claude on aika lailla hyvin arvannut keskeisiä teemoja minun tech-vaalikampanjastani noiden vaalikonevastausten perusteella, mutta sitten myös oikeasti mennyt aika pahasti metsään. Eli yhden vastauksen perustelu on, että suomalainen työelämä tai että Suomessa on 96% pieniä yrityksiä, jotka työllistää 1-10 henkeä. Se ei tarkoita sitä, että jos mä vastaan näin, että minä kannattaisin erityisesti jotain pienyritysten tukemista tai se olisi minulla mitenkään niin kuin vaalikampanjan keskeinen teema. Sitten on yksi kysymys vaalikoneessa, joka käsittelee
palveluiden leikkaamista, ja sitten minä olen sitä mieltä, että niitä ei pidä leikellä, ja siitähän on sitten, niin kuin alusin on, että se on minulle keskeinen teema. Ei se ole. Se on tärkeä teema, mutta se ei ole vaalikampanjani keskeinen. Sitten täällä on jopa tekninen ongelma, eli tässä pitäisi näkyä yhdestä blogistani niin kuin uusimmat blogiartikkelit, mutta ei näy. Ja lopusta mä en sitten erityisesti halua tässä yhteydessä mitään sanoa. Käykää katsomassa ja ihmettelemässä asioita, jotka eivät toimi niin kuin niiden pitäisi toimia. Eli tämä tavallaan Claude Haiku on ilmainen, tai siinä on rajoituksia, kuinka paljon sitä voi käyttää niin kuin ilmaiseksi tiettynä ajanjaksona. Google Antigravityökin voi käyttää ilmaiseksi, mutta koska minä maksan lisenssiä Googlen palveluista, eli minulla on Google Drivea ja mainoksia pois YouTubesta ja kaikenlaista muuta, niin sitten siihen pakettiin liittyy jonkin verran AI:n käyttöoikeuksia, niin tämä ei ole ihan ilmaisen Googlen tuotanto. Ulkoasu on jälleen kerran aika ammattimaisen kaltainen, tosin kukaan niin kuin oikea verkkoammattilainen ei antaisi mennä lävitse tällaista valokuvaa, missä selvästi näkyy erilaisia artefakteja. Ja tämmöisen niin kuin kuvan tuottamiseen tämmöiseltä ei-verkkoammattilaiselta niin kyllä menisi melkoinen tovi, mutta sitten tulos olisi sellainen, että siinä ei niitä artefakteja näkyisi. Mutta sivu alkaa lupaavammin verrattuna tuohon Claudeen, eli tämä on suora lainaus minun tekstistäni vaalikoneesittelystä. Ja tässä on kaikki oleelliset asiat heti suoraan naamalla. Numero, mikä vaalipiiri ja mikä niin kun, koska äänestys on mahdollinen. Ja sitten heti prioriteettilistassa ensimmäinen on se Tekin vaalisivusto, missä sä voit käydä äänestämässä minua tai jotain muuta hyvää ehdokasta. Muut oleelliset linkit, ja toisin kuin Clauden mallissa, niin täällä on sitten onnistuttu löytämään uusimpia blogikirjoituksia. Ja sitten on linkki YouTubeen. Nämä ilmasto, luonto, yhdenvertaisuus ja koulutus ovat kaikki niin kuin hyviä osumia, ollakseen teemaosumia, mutta sitten niiden tekstit jälleen, jotka kuvaa niitä, niin huomaa, että ne on AI:n generoimia, eivätkä ne ole niin kuin luonnollisen ihmisen luonnollista kieltä. Että vaikka mä nyt pidän luontoa ja ilmastoa erittäin keskeisenä teemana itselleni, ja varsinkin pidän yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa, niin ehkä mä en ilmaisisi niitä ihan tällä tavalla. Ja sama pätee tuohon koulutukseen. Sanoisin, että Antigravity on paremmin osannut arvata se, että mitkä on niin kuin minulle keskeisiä asioita kuin Claude. Ja myös tämä tapa esittää näitä vaalikonevastauksia niin on mun mielestä paljon fiksumpi ja mikä tärkeintä se myös niin kuin toimii. Eli täältä voi käydä katsomassa, mitä olen ajatellut. Ja toisin kuin Claude, niin selvästi on luettu se koko sisältö MD-tekstitiedosto, johon olin sitten liimannut erilaisia poliittisia ajatuksia ja kampanjatekstejä, niin on käsitelty loppuun, niin sitten sieltä on löydetty tämmöiset 2 hyvää slogania. Periaatteessa, että jos ihminen lukee vaalitekstiä tai poliittista materiaalia verkosta, niin nopealla lukemisella niin tänä päivänä edes suomenkielisestä tekstistä ei pysty sanomaan luotettavasti, että onko sen generoinut generatiivinen AI vai onko sen generoinut luonnollinen henkilö. Ja tämä on yksi sellaisia niin kuin vaaroja, mihin kannattaa niin kuin kiinnittää tässä vaiheessa huomiota. Et nyt jo puhutaan niin kuin paljon siitä, että
ihminen laiskistuu ja ihmisen ajattelu laiskistuu. Sitten käytetään niin kuin AI-tekstiä itseisarvona eikä niin kuin huomata, että se, että sitä ei niin kuin jää itselle mitään käteen eikä se tunnu miltään, niin ei tarkoita sitä, että sinä oikeasti olisi ymmärtänyt se tekstiä, vaan sitä, että se on tyhjää. Minä henkilökohtaisesti niin kuin olen sitä mieltä edelleen, että vaalikampanjoita pitäisi ensisijaisesti tehdä ja vaalilupauksia ja tekstejä ja käsitellä ihmisen, mutta ehkä sitten käyttää AI:ta oikolukemiseen tai muokkaamiseen, mutta ei tässäkään tapauksessa sokeasti. Eli AI on hyvä renki, mutta erittäin huono isäntä, ja renkinäkin niin se tarvitsee paljon ohjeistusta ja paljon apua, jotta se tuottaa sellaista tulosta, mitä oikeasti voidaan käyttää. Minä siis olen Maisa Alberi, ja sinulla on 33.2026 kello 12 asti aikaa äänestää minua eteläisessä vaalipiirissä Tekin vaaleissa numerolla 142. Kiitos.